Morjesta! Ois taas vahvistintestiä luvassa. Tällä kertaa tämmönen Vevorin 3-tonninen. Tämä on mallimerkinnältään BP-3000.1D. Eli 3000 wattin vahvistin. Mä olin ihan varma, että se vahvisti ei ole tässä paketissa, vaan täällä on erikseen vielä paketti sisällä, missä vahvisti on. Mutta tässä on sen paketti. Kyllä mä yllätyin, kun tää saapui, että tämmönen perus ruskea paketti vaan, niin täällä on sitten vahvisti. Aika mielenkiintoinen juttu. Ja tää lukee, että kannattaa päivittää auton virtapuolta ja ei saa kytkeä alle 1 ohmin kytky. Mut joo, katsotaan mitä täällä on, niin päästään tutkimaan. Joo, siellä näkyy vahvistinta. Joo, eli täällä meillä on itse vahvistin. Tollanen. Aika sanotaanko näin, että jotenkin aika niinku ison kokoinen, kun tottuu nykyään niihin ihan pikkusiin 3 tonnin vahvistimiin, niin SDC sun muuhun, niin joo. Sitten täällä mukana tuli tason säädin. Onkohan tässä särövalo? Jos on, niin kyllä, täällä on klippivalo. Erittäin hyvä. Ja siis tämä maksoi alle 120 €, eli tämähän oli niinku puoli ilmanen. Ja tässä on tasonsäädin mukana vielä kaiken lisäksi. Joo. Ja täältähän on tehokkin mitattu jo Willistonin toimesta. Mä voin pistää tähän näkyviin niitä tehoja. Elikkä täältä tulee se, mitä luvataankin. Elikkä siis tosi halpa 3000 wattin vahvisti. Ja tää on tosiaan 1 ohmin malli. Tätä ei vissiin saa edes minään muuna. On näppärän näköinen. Tästä manuaalia tästä nyt äkkiseltä, että onko tässä mitään. Joo, ei mitään ihmeempää. Tuossa näkyy nuo tehot. On hyvät. Passboostin taajuus on 49 Hz näköjään. Ja tuolla näkyy tuo koko. Eli semmonen 22 kertaa 22 kertaa 7 senttiä. On 1500 se. Täällä on. Mistä meillä vetään 3 tonnisen? Tossa on 3 tonninen. Joo, eipä mitään ihmeempää. Joo, tässä on näköjään. Täällä on inputti vaan yksi, in ja output. En tiedä haittaako tähän kytkee molemmat. Tuski. Ei kai tää sitä kärvähän niin kuin ne jokut soundikit oli ensimmäiset. Mutta tosiaan tässä on vaan yksi inputti ja sitten yksi outputti näköjään. Joo, on nyt tommonen huomio tästä tuli tehtyä, mutta ei tässä oikein mitään muuta ihmeempää. Ja 1-16 ohmia voi kytkeä. Meillä on asennuksesta jotain. Manufacturer, mitä iivettä? Samsung. Joo.
Selvä. Joo. Joo, ei siinä sen enempää, mutta sen... Täällä on tietty kiinnitysruuvit mukana ja tää tason säädi oli tämmönen ihan perus, tämmönen tosi kevyt kyllä. Hyvältä vaikuttaa. Terminaalit täällä. Nämä on ihan peruskokoiset. Tonne menee 50 kaapeli ihan heittämällä. Että ei ole niinku sen puolesta mitään ongelmaa. Tosi isot terminaalit ja herätejohto paikka on tämmönen järkyttävä. Joo. Ja kaiutin puolelle menee 10 4mm heittämällä ja sitä enempää ei kyllä ikinä tarvitse mihinkään. Ainakaan mitä mä itse on testaillut. Sitten noista suodoista. Eli täällä on HPF ja LPF kain ja passboosti. Passboosti ei tietenkään kosketa koskaan. Paitsi jos on soittimessa ei riitä varat, niin sitten voi ehkä joutua. Mutta muuten ei kannata koskaan koskee. Kaini on ihan perus. LPF. Se on 80 Hz 20 kHz. Sitten HPF, eli subsonikki, 15 Hz 80 Hz, eli ihan hyvä. RCA, tässä on älyttömän hyvän oloset, eli tämmöiset pultattavat. Tosi hyvä oloset, että noita voi kyllä kehua. Mutta joo, sellainen vahvistin. Joo, katsellaan tätä vielä vähän tarkemmin. Joo, eli tää vahvisti on ulkoisesti todella hyvän näköinen. Ja niin on myös sisuskalviltaan. Mitä nyt mä katsoin Willistonin videolta, vai oliko se siinä, taisi se olla. Joo, ja mä nyt äkkiseltä oikein löyvät tästä mitään huonoa sanottavaa, paitsi nämä terminaaliruuvit. Nämä on ristipäällä. Eli tämä nyt on ainut niinku miinus, minkä mä tästä on tähän mennessä löytänyt. Eikä niinku todella niinku vakuuttava kapistus. Ja hinta-laatusuhde, tässä on niinku paras, minkä mä oon koskaan niinku vahvistimessa tähän mennessä löytänyt. Että tämä on älyttömän halpa. Ja täältä tulee 3000 wattia. Ja tässä on vielä tämä tasonsäädin mukana. Ei tästä oikein voi sanoa niinku mitään pahaa. Paitsi justiin nuo terminaalien ruuvit. RCA on erittäin hyvät, tommoset pultattavat. Suodot täällä on hyvät. Ja särö ja valo, se on hieno homma. Ja se on tosiaan tässäkin. Täällä on klippi ja powerivalo. Joo, eiköhän mennä asentaa tää auto ja testaa, että onko tästä mihinkään. Mutta jos tää oikeasti toimii, niin tätä parempaa vahvistinta ei oikein saa tähän hintaan. On kyllä hullua. Mutta joo, pistä tää puntoon mun Sound Digitalin 5-tontisen tilalle ja katsotaan miten tää pauhaa. No niin, ja siellä olisi vahvistin paikoillaan. Erittäin ruma asennus ja johtoja, ties miten sattuu täällä näin. Olen toisenkin vahvistimen tonne laitoin. Secret-vahvistin vielä. Joo, tänne me ei tosiaan nuo 50 kaapelit heittämällä ja kainia voi joutua vähän säätämään vielä, mutta joo, ja laitoin ton tason säätimen sinne ja joo, ja tähän RCA-johtoon mä pistin ton Y-haaran, niin sai tuohon pelkästään tuohon inputtiin tuon kiinni. Joo, ei mitään ihmeempää muuta. Tosiaan väärinpäin joudun laittaa, koska ne on mun 50 kaapelit, niin eihän ne yltänyt tänne kun noin päin vaan. Et joo, semmoista. Mut joo, eiköhän lähdetä testaamaan vaan, että miten tämä pelittää.
Tää ei tässä kunnolla oo, mutta no ei se haittaa. Mutta joo, kokeillaan miten tää pelittää. Tässä on tää tason säädin. Kokeillaan sitä nyt myös, että miten se toimii. Laitetaan soimaan tämmönen biisi. Elikkä särörajalla sitä irtos se, noita mittari tänne, niin 1300 wattia enimmillään. Ja täällähän sitten tuli joku 3000 wattia tai jotakin tällä maksimissaan tällä 5-tonnisella. Mutta tämä on 2 ohmin malli ja tuo 1 ohmin, niin sekin tietysti vaikuttaa jo huomattavasti. Eli joo, ihan hyvinhän tuonne tehoa sitten menee tuonne passolle. Kokeillaan mikä taajuus täällä piikkaa. Tässä nyt on ovi auki. Tuolla on ikkuna sen verran jäässä, että mä yritän avata sitä. Joo, laitan täältä soimaan. Matalaa, 21 piikkaa. Se on varmaan oikeasti 20 kovemmalla volyymella. Kokeillaan nyt vähän se laittaa volaa. Nyt oli säröllä jo. Laitaanko vielä yksi? Meisikö vielä yksi? Sitten ei varmaan enempää kyllä tuu luku. Joo, 146. Se jäi näköjään. Ja nyt on erittäin pahasti säröillä jo. Katsotaan minkä verran tehoa meni nyt. Ihan mielenkiinnosta. Wattia. Joo, eikä se jotain niinku menee. Mut tuolla on kytkynyt 0,8 ohmia muistaakseni. Täällähän on tää Infinite Baffle 24.
Tuolla on imppikerroin semmonen, mitähän se on? Jotain 3 tai jotakin, en nyt äkkiseltään muista ulkoa. Tää mikä tällä taajuudella se on, mutta joo kumminkin, niin tällähän menee paljon enemmän tehotetty perille kuin tuon 2 ohmin malli. Ei se imppikerroin niin paljon haittaa siellä, mutta joo, kyllä tämä toimii aivan. Ja kyllä tätä varmasti lähteekin se 3 tonnia pihalle, että en epäile yhtään. Löytyi syy, minkä takia tää soi parhaiten sen 21 Hz, koska tää vahvisti alkaa rajoittamaan alle 20. Että siellähän lukeekin spekseissä, että toistokaista on 20 Hz ylöspäin. Mutta täällä on kumminkin subsonikki tuossa vahvistimessa. Se on 15 tai HPF. On 15 merkattu ja se on siellä 15 nyt. Eli siis tämmöiseen lörökäyttöön, mikä mulla tää IP on, niin tää ei oikein ole paras vahvisti. Koska se huomasi tuossa heti, niin tässä näkyy maksimiraja 22 vai 23 Hz, mikä tässä biisissä oli. Sitten 18 Hz sai lyödä ton täysille suoraan, eikä mitään ongelmaa. Ja vieläkin jos varaa vaikka kuinka. Et joo, et se on tuon 20 Hz aikalla raja, että minkä jälkeen se alkaa niinku leikkaa aika rajustikin ilmeisesti. Ja tässä on nyt se ongelman näköjään tässä vahvistimessa, mutta muuten toimii aivan loistavasti, ei mitään. Ja tää ei niinku ole lämminnytkään juuri mitään. Toki eihän toi tehokaan ole mennyt mitään juuri tonne passolle, että sen puolesta ei kyllä pitäiskään lämmetä hirveesti. Joo, kuten tosta ehkä selviskin, niin nuo matalat leikkautuu aika pahasti pois tuolta 20 Hz alapuolelta. Eli 15 Hz ja 25 Hz välillä oli ihan älytön ero. Että tämmöiseen IP-asennukseen, mikä tässä on, niin se ei oikein ole niinku ideaali. Ja sen takia se piikkitaajuuskin oli niin korkea, koska sinne mataille ei vaan mennyt tehoa perille enää yhtään. Koska tuo itse vahvisti leikkasi sitä niin paljon. Mutta se vahvistui, spekseissäkin luki, että se toistaa 20 Hz ylöspäin, 20 kHz. Niin kyllähän se nyt ymmärtääkin, että siellä voi olla jotain ongelmaa. Joo, mutta muuten vahvistin pelitti aivan loistavasti, että ei ollut mitään sanomista. On ehdottomasti kyllä sen 120 € arvoinen vahvisti. Ehkä hieman enemmän
kulutti virtaa tuo, että siinä ei ehkä niin hyvä hyötysuhde kuin tuossa Sound Digitalissa mun 5-tonnisessa. Ainakin siltä niinku vaikutti, ainakin jännite laski vähän enemmän nyt kuin mitä sillä SD:llä samoilla tehoilla. Mutta joo, en tiedä. Mutta se tää mittari, mikä mulla täällä on, tämä, mä voin pistää linkin tästä, jos joku haluaa itselleen, niin tämä tuli paljon paremmin tällä vahvistimella. Elikkä tästä SD:stä täältä tulee jotain häiriötä enemmän, huomattavasti enemmän kuin mitä tuolla Mevorin vahvistimella. Että joo, sekin oli aika jännä huomio. Ja lukua tuli kans ihan hyvin tuolta niinku, mitä olisi voinut ajatellakin. Ikkuna auki olisi tullut vähän paremmin, mutta tässä otti ovi auki. Että niinku aivan niinku semmoista lukua, mitä pitikin tulla. Mutta joo, voin kyllä tätä ihan kaikille suositella, kunhan ottaa huomioon, että alle 20 Hz ei paljon soitella. Ja ne terminaalit, niissä on ne ristipäät, ruuvit, niin se on vähän huono juttu, mutta eihän se käynyt maailmalta kaarat tietenkään, että kyllä niitäkin pystyy aivan käyttämään. Mutta ei ole vaan ihan niin käyttäjäystävälliset. Mut joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!